Miten tää on aina auki? Mä en tajua. Hetkonen, onks mulla noin iso otsa? Mistä lähtien? Oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni Back. Muistatte varmaan mut vuodelta 2017. Silloin vanhoina hyvinä aikoina mä tein melkein joka päivä videoa, mut sit tuli 2018 ja jotain tapahtui. Roni, missä on videot? No jos siellä on joku ketä kiinnostaa, niin mä olin kipeä. 4 pitkää päivää mä oon viettänyt joko tällä penkillä tai sit tuolla takana sängyssä. Kuumetta yskää jne. Ja oikeastaan mitä mä oon tehnyt, niin mä oon pelannut League of Legends noin 10 peliä päivässä. Ai että mä niin vihaan sitä peliä, kun se on niin surkea, mut hyvä samaan aikaan. Ja sit mä oon kattonut Netflixistä Black Mirroria varmaan 10 jaksoa. Joka on sarja, mitä mä sinänsä suosittelen, mut samaan aikaan pitää olla aika niinku täysin sekaisin päästä, että se sopii sulle, mut mä oon semmonen tyyppi, että oikeesti mä oon nähnyt kaiken. Mua ei älytä mikään, mua ei säikäytä enää mikään. Siis Black Mirrorin ekassakin jaksossa siinä on semmonen tilanne, missä sit yksi mies menee sen yhden possun kanssa ja ne on silleen kahdesta. Joo, älkää kattoko etenkään sitä ekaa jaksoa. Mut joo, on varmaan ollut ihan hyvä pitää tämmöstä pientä breikkiä, mut kuitenkin nyt ollaan Roni Back Shown parissa. Joten eiköhän mennä ensimmäisen uutisen pariin. McDonald's julkaisi McVegan nimisen hampurilaisen, joka näyttää tältä. Ah, mä söin sen jo. Hauska juttu. Sitten mennään seuraavaan uutiseen. Taas kerran puhutaan vuoden 2016-2017, ehkä jopa 2018 parhaasta Twitter-meemitilistä, eli siis Yhdysvaltain presidentin Donald Trumpin Twitter-tilistä. Sieltä saa aina tuoreimmat meemit ja tuoreimmat roastit. Ja joo, mä oon puhunut varmaan 5 kertaa jo mun videoilla Trumpin erilaisista twiiteistä. No käydään tässä ensin läpi, että mitä se on viime aikoina twiitannut, etenkin yksi twiitti. Te ootte varmasti kuullut tästä näin, mutta siis miten tää on edes mahdollista? Jotenkin vaan, kun mitä vanhemmaksi tulee, niin enemmän tulee tämmösiä tilanteita, että miettii, että miten tää kaikki on mahdollista? Onko tää maailma jotain simulaatiota? Onko mä aito, oikea ihminen? Okei, mä oon todellakin kattonut liikaa sitä Black Mirroria. Mr. Donald J. Trump twiittasi tämmösen twiitin, missä hän käytännössä kertoi, että Pohjois-Korean johtajalta Kim Jong-unilta löytyy tämmönen näppäisen pöydältä, kun se painaa sitä, niin sitten ohjus lentää suoraan Yhdysvaltoihin ja kaboom. Mut Trump halusi kuitenkin tästä twiitissä kertoa kuitenkin takas vielä, että häneltäkin löytyy tämmönen näppä ja se on vielä paljon isompi näppä, että kun sitä painaa, niin koko maapallo räjähtää, joten dabit vaan sinne Pohjois-Koreaan. I do have a nuclear button, but it is a much bigger and more powerful one than his. Roasted. Eli tässähän on kyseessä tämmönen vakiotilanne vaikka ala-asteella. Jos toinen sanoo, että se alkoi vetää sua turpaa, niin sä kerrot, että hei, mun löytyy isoveli kutosluokalta ja se on tosi kova tappelee. Silloin karatest vihreä vyö ja siinä kun karatest pitää luvata, ettei käytä niitä karatevoimia oikeassa elämässä, niin se piti sormia ristissä, että se voi tulla ja vetää sulle niinku huluu, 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 tiiäks sen iskun oikea suora. Mä en oo koskaan harrastanut karate, en mä nois tiiä. Sitten tossa pari päivää sitten Donald Trump myös twiittasi tämmösen vähän pitemmän twiitin, kun joku tyyppi oli kirjoittanut kirjan siitä, kun hän oli ollut töissä Valkoisessa talossa. Ja siinä kirjassa kai sit kertoo, että kaikki on siellä päin prinkkalaa. Eli siis niinku huonosti. Mitä prinkkala on tehnyt koko maapallolle? Et jos joku menee huonosti, niin se on päin prinkkalaa. Sanonta päin prinkkalaa on tiettävästi syntynyt 1820-luvulla, kun joku on ajanut vaunussa säpäleeksi lähtiessään Prinkkalan talossa järjestetyistä maaherran juhlista. Jengi on suolasta! Tässä twiittiparissa Donald Trump roastaa tämän kyseisen kirjailijan, joka kirjoitti tämän kirjan. Ja samalla hän myös kirjoittaa, että My two greatest assets have been mental stability and being like really smart. Eli hän kertoo kaikille olevansa fiksu. Mä oon itse elänyt semmosen mantran mukaan, että jos jonkun pitää kertoa erikseen, että se on fiksu, niin se ei ole silloin fiksu. Mutta myöhemmin tässä twiitissä Trump kuitenkin jatkaa, että hän ei ole pelkästään smart eli fiksu, vaan myös genius eli nero. Että joo, se nyt on käyty 1 000 000 kertaa läpi, että noi twiitit on aina semmosia, että koko internet räjähtää ja kaikki on silleen, että onks toi tyyppi tosissaan. Jonka takia, näiden twiittien takia, aika moni on kritisoinut Twitteriä, että Twitter ei oikein sanonut mitään noista twiiteistä. Siis mietikää jossain Twitterin toimistolla, kun ne on vaan silleen, että hetkonen, toi yksi tyyppi just uhkas ydinsodalla epäsuorasti toista maata. Pitäisköhän meidän jotenkin poistaa toi twiitti tai jotain? Tai laittaa vaikka jotain kukkasia tai jotain siihen twiitin päälle, ettei kukaan näkisi tota. Et onko se Twitterin tehtävä moderoida tämmöstä keskustelua vai ei? No okei, kun on kuitenkin kyseessä Donald Trump, joka on Yhdysvaltain presidentti, niin olisi se nyt ihan älytöntä, että se blogattaisi kokonaan Twitteristä, että joo, sut on nyt bannattu kuukaudeksi, että katsotaan sit, kun sä tuut takaisin, että osaako se käyttäytyy vai et. Että ehkä niin ei kuitenkaan voi tehdä. Tyyliin Trump poistaisi koko sosiaalisen mediaa, sillä varmaan pöydällä 2 näppäin. Toinen lähettää raketteja Pohjois-Koreaan ja toinen poistaa somet.
Niin, Twitter ei ole vastannut oikein mitään. Ne on vaan ollut silleen, että hän tekee mitä tekee, me ei kommentoida mitään. Mutta nyt he kuitenkin ensimmäistä kertaa kommentoi jollain tasolla. Ne julkaisi tämmöisen blogipäivityksen nimeltä World Leaders on Twitter. Sori, mä oon tämmöinen brittiläinen. Missä Twitter käytännössä kommentoi, että niiden mielestä on tärkeää, että ihmiset näkee näitä twiittejä ja ne voisivat kommentoida ja kuunnella sitä keskustelua. Ja sen takia Twitter ei ole mennyt missään vaiheessa väliin, vaikkakin puhuttaisiin jostain, en mä tiedä, ydinpommeista. Ja jotkut on sitten kritisoinut Twitteriä tästä näin, että mutta come on, mitä ne vois tehdä? Ei Twitter voi vaan estää Yhdysvaltain presidenttiä, ne ehkä voi antaa sille jotain noottia, että hei, come on, koita nyt vähän niin kuin miettiä, mitä sä laitat tänne. Mutta jos ei se laita sitä Twitteriin, niin se menee Facebookiin ja laittaa sen sinne, niin varmaan laittaakin kaikki twiitit sinne suoraan. Ja jos se estetään Facebookissa, niin sitten se menee YouTubeen. Se olisi kyllä hauska. Hei Kim Jong-un, sinä senkin, haista home, meilläkin on räjähteitä täällä Yhdysvalloissa. Olisi muuten tosi hyviä videoita. Mutta mä haluaisin kuitenkin kuulla teidän mielipiteen tästä näin, että mitä Twitterin pitäisi tehdä vai pitäisikö Twitterin tehdä mitään? Sitten mennään toiseen uutiseen, tai no kolmanteen, aini se McVegan. Se muuten maistui ihan normaalilta hampurilaiselta, mutta siinä oli vähän jotain semmoista outoa, ja se oli varmaan se vegaaniosa sitten. Ootsä koskaan miettinyt, että kuinka kiva olisi mennä metrossa ilman housuja? No nyt se on mahdollista. Tai no siis oli eilen ja sit ensi kerran vasta vuoden päästä, että saat hetken vielä odottaa, mutta No Trousers Tube Ride käynnistyy taas ympäri maailmaa 17 vuotta putkeen, esimerkiksi Washingtonissa, Berliinissä, Lontoossa, Chicagossa. Eikä homma ole sen vaikeampi kuin, että porukka menee yhdessä metroon ja ottaa housut pois. Well, welcome everybody to the 17th annual No Pants Subway Ride! Vetää siellä boksereilla tai pikkuhousuilla, vai mitkä nyt on koskaan siellä alla, kunhan jotain on, niin se on hyvä juttu. Nice. Ohjeet on selkeät, pitää olla joku pussukka, mihin laitetaan housut sille ajalle, että niitä ei ole päällä. Toinen sääntö, ei saa olla liian paljastavia alushousuja, ja kolmas sääntö on se, että ei saa hihitellä. Toi olisi mulle ainakin kaikista vaikein. Hihitelläinen ja housu. Mä olin kuitenkin vähän pettynyt, että ilmeisesti viime vuonna oltiin järjestetty tämä sama juttu myös Suomessa, mutta tänä vuonna ei. Että ihmiset ei päässyt nakuille tällä kertaa, vaikka tällä kertaa pääsis Espooseen saakka. Olisin kyllä mennyt tekemään sinne videoon, mutta ei näkynyt. No varmaan tällä hetkellä moni tästä miettii, että Roni, minkä takia sä otit tämmösen uutisen oikein esiin? Kaikista aiheista just tää. No, mä kuitenkin aloin tutkia vähän tarkemmin, että mistä koko idea oikein lähti käyntiin. Koska jotenkin se ajatus siitä, että joku tyyppi on vaan päättänyt, että hei, mä keksin aivan loistava idea. Entä jos ei laiteta housun jalkaa ja mennään metroon? Et kuka on tarpeeksi hullu aloittamaan tommosen? No löytyi sitten, että tämmönen porukka on keksinyt tän kuin Improv Everywhere, joka tekee kaikenlaisia julkisia stuntteja. Tämä tehtiin ensimmäisen kerran, kun 7 ihmistä New Yorkissa meni tänne metroon ilman housuja. I do remember that first year. It was a cold day. It was probably in the 20s. And I took my pants off first. Myöhemmin vuonna 2006 150 ihmistä osallistui jo tähän haasteeseen, joista 8 ihmistä pidätettiin. Miettikää niitä poliiseet, kun ne on vaan ollut sille. Teillä ei ole housuja, mitä me nyt oikein tehdään? Pidätetäänkö me teidät? Mut lukeeks missään laissa, että sul pitää olla housut jalassa? Ihminen syntyy ilman vaatteet, niin pitääks niillä olla vaatteet päällä? Kuulkaas, kun mä oon 4 päivää istunut kotona, niin täällä on kyllä mietitty tosi syvällisiä juttuja. Mutta kun alkoi tälleen syvemmin miettiä tätä itse ajatusta tällä jutulla, niin onhan tää nyt ihan hupsu juttu, että porukalla ei ole housuja ja ne menee jossain julkisesti. Ja varmasti moni miettii, että eihän tossa ole mitään järkeä, että eikö ihmisillä ole mitään muuta tekemistä. Mutta ensinnäkin maailmassa tapahtuu niin paljon negatiivisia asioita, niin jos kerrankin löytyy tämmönen joku vähän hupsu, hauska yhteinen vitsi tai temppu, niin se ensinnäkin yhdistää ihmisiä, ehkä jopa tuo hymyn huulille, tai no siis jos joku ei hirveästi tykkää siitä, että koko metro on täynnä housuttomia ihmisiä, niin ehkä ne ei hirveästi tykkää siitä, mutta kyllä mun mielestä oli ainakin hauska juttu. Ja tää oli myös samaan aikaan tämmönen yhteiskunnallinen liike, että mitä valtio tekee, jos ihmiset yhtäkkiä päättää, että me ei pidetä housuja. Pitääkö valtion pidättää kaikki, kellä ei ole housuja? Onko valtiolla oikeus pidättää ihmisiä tai pysäyttää ihmiset tai estää tämmöistä joukkiota, joka päättää vaan, että me nyt tehdään tälleen näin? Ihmiset haluaa purkautua ja ilmaista itteensä, niin voiko siihen mennä joku väliin? No totta kai, jos muut ihmiset häiriintyy vakavasti, niin siinä tilanteessa mä vielä ymmärrän, että joku pidätetään, mutta joo, ei kai siinä. Pitää varmaan ensi vuonna osallistua järjestämään tätä tapahtumaa, koska mä haluan ainakin päästä länsimetroon ilman housui. Nyt mä en kyllä kuitenkaan viitti, kun sit olisi ainoa siellä, mutta jos porukalla on alasti, niin sit se on ihan fine. Tai siis ilman housui. Ja siis miettikää niitä tyyppejä, jotka on vaan menossa jollekin töihin ja menee metroon ja yhtäkkiä katsoo ympärille, että jaha, kellään ei ole housuja. Onks housut kielletty lailla tai jotain? No ei kai siinä mitään, housut pois itsekin.
Ai niin, ei mulla housui. Sen takia tää on rajattu tästä kohtaa tää video. Eiköhän tää video kuitenkin tässä näin. Mä yritän parannuttaa itteni mahdollisimman nopeasti, paitsi että mä en kyllä tiedä miten parantuu nopeammin. Pitääks niinku... Pepet, menkää muualle! Tolle mä oon ollut 3 päivää eikä oo toiminut. Eiköhän me kuitenkin saada tää vuosi 2018 vähitellen käyntiin. Nimittäin meikäpojalla löytyy varmaan 1 000 000 videoideaa päästä, mut pitäis vaan päästä tekemään niitä videoita ja siihen tarvitsee semmoista niinku... Vähän jotain energiaa! Sori, toi oli tämmönen vegaaniröhtösy. Tuoksuu ihan yhtä kauralta. Okei. Mä oon niin puhki, mä oon niin väsynyt. Mä lopetan tän videon tähän näin. Painakaa tykkäystä, jos piditte. Mennään seuraavassa videossa. Mun nimi on Rivek. Hyvin meni taas tää loppu.